Noniin, moro taas. En oo vähän aikaa taas tehnyt videoa. Nyt ajattelin tehdä, kun on ollut tämmöstä vähän pidempää taukoa. Ei oo kerännyt viikolla tehdä, ollut kaikkea muuta niin paljon. Oottelin sit bussia. Sen takia vähän vilkuilen koko ajan tonne, että tuleeko. Täällä onhan helvetin kylmä. Ja semmoista. Mietin siitä, että kun oli tossa viikolla juttua siitä, oliko se nyt muslimiräppäri vai mikä se oli, niin miten uskonto voi olla tommosta? Niinku sun on tullut tappouhkauksia siitä, että se laulaa naisen vapaudesta. Ei voi olla noin tommonen uskonto, että vittu nainen kuuluu keittiön nyrkin väliin nyt. Jos te tiedätte enemmän tästä, niin pistäkää viestiä. Mä luin vaan metrosta yksi päivä tämmöstä. Kato vähän, että mitä helvettiä tää oikein niinku on, et ei tää nyt tälleen voi olla. Mut joo, sit ajattelin kuunnella se biisi, ihan sijaa saksaa. Koko kieli, en ymmärrä yhtään mitään. Joo, tohon tuli joku kaveri. Moro. Pari päivän takaiselle videolle nyt vähän jatkoa. Eli nyt on lauantai aamu. Mä oon miettinyt semmoista, että jos mä aloittaisin ton kitaran soiton. Että tietäisikö joku jotain nettisivua, mistä vois niinku sitten harjoitella näitä nuotteja ja tämmösiä kotona. Vähän niinku kitarasoittoa. Ja sit jos joku tietäis vielä niinku tommosia jotain halpoja, suhtkot hyviä kitaroita aloittelijoille, niin tonne alas sit vaan kommenttiin. Ja tänään menossa Puelbroidin syntymäpäiville, täyttää 18 vuotta. Ja sitten varmaan, no illasta ei ole vielä mitään tietoa, mutta varmaan lähden ulos jonnekin kavereiden kanssa. Joo. Siinä sitten olikin varmaan kaikki. Nähdään taas ensi videolla. Moi!